On bloggaaminen mukavaa, kun ei ole sääntöjä. On lupa päivän jutut julkistaa ilman kaameita vääntöjä. Mä esim. Dikkaan asukuvista, Sanissa nättinä hymyillä. On kovin kapean kuvan annan itsestä, pelkillä tylsillä räpsyillä. Tää on räiväpäp. Räiväpäp. Mä pistän naamaan medikoota ja meikkaan piilonahka fagottiin. Juon kahvin jättikupista, luen Noan akkarin. Perun kaikki tämän päivän ohjelmat, en kouluun sittenkään päässytkään. Pistän ylle jotain lämmintä, ei ole kiire mihinkään. Tää on räiväpäp. Räiväpäp. On aika tehdä päivän postaus, vaan mistä aloitan? Kaivan vaatteita vaatekaapista, no kai mä tämän ikuistan. Kädessä supersiisti Olympus, sen vinoon asetan. Säännön asetukset kuntoon ja tarkennan, tällä tyylillä mä niin ruletan. Tää on räiväpäp. Räiväpäp. On se kumma, kun jutut ei kiinnosta. On Analytics varmaan jumissa. Artikkeleiden taso kuitenkin on aivan katossa. Olis varmaan mulle hyödyksi, jos kieliä osaisin. Sen kun puolaksi, kiinaksi, saksaksi, pelkkä siansaksa latelisin. Räiväpäp. Räiväpäp. Käännän saannoksin pesaan olailla, se on hellemurppoa. Tää on vaipaa taito olla. Tysi topera. Mut silti kaikki on tosi siisti. On niin nastaa blogata. Ja teille tänään täysi täällä tanssi ja rokata. Tää on räiväpäp.